Päivää. Mä olen Teiskon Paavi ja tämän päivän keittiöpsykologian jaksossa tarkastellaan islamia ja sitä, että kuinka kaikki muslimit ovat terroristeja. Eihän mikään sotajoukko toimi niin, että kaikki osallistuvat varsinaisiin taistelutoimiin. Jokaisessa sotajoukossa on muonitukset, on komento ja huoltot, on lääkintämiehet ja vain pieni marginaali taistelijoista taistelee eturintamalla varsinaisen viholliskontaktin kanssa. Ja tätä suvakkimedia, valemedia koko ajan peittää, että islam ei ole uskonto pelkästään, se on myös poliittinen ja sotilaallinen ideologia. Tällainen epäpyhä kolminaisuus, jossa uskonto eli Jumala oikeuttaa kaiken poliittisen ja sotilaallisen toiminnan, on äärimmäisen vaikea kukistaa väittelyn tasolla. Jokainen, joka on koskaan yrittänyt puhua uskonnollisen fanaatikon kanssa, ymmärtää, että se on aivan sama kuin puhuisi Allahin papittaren kanssa maahanmuutosta. Tämä islamisaatio, jota on tuotettu Eurooppaan jo ainakin 30 vuotta, Suomeen vähän vähemmän, Suomeen taisi tulla ensimmäiset somalit 90-luvun, 80-luvun lopulla. Ja tällä tavalla ruvettiin pikkuhiljaa matuttamaan. Ja islam usein, niin kuin kaikki uskonnot, esimerkiksi kristinuskosta sanottiin aikanaan, että kun kristinusko on heikko, se on lauhkea kuin lammas. Kun uskonto on tasavertainen, se juo niin kuin kettu. Ja kun uskonto on vahva, se karjuu kuin leijona. Islam ei ole poikkeus tästä, eli kun muslimit alkavat miehittämään, he haluavat sopeuttaa, he harjoittavat taqiyaa. Näitä on neljä eri tapaa valehdella ei-uskovaiselle. En muista niitä kaikkia tässä nyt ulkoa, mutta taqiyya on hyvä sateenvarjo näille valehtelutekniikoille. Tietyt valehtelutaktiikat esimerkiksi antaa luvan ajaa parran, jotkut jopa mennä naimisiin. Naiset saa olla käyttämättä huivia. Esimerkiksi tämä kurdinainen Helsingin apulaiskaupunginjohtaja harjoittaa täysin taqiyaa. Hänen tulisi käyttää huivia, mutta se on tämmöisellä erikoispykälällä oikeutettu islamissa. Ja samalla lailla nämä pizzanpaistajat, jotka levittäytyi ympäri Suomea ja oli mukavia ja hymyileviä, niin heidän pimeä motiivi, usein siis psykologisesti ajateltuna, usein ihmisen negatiivinen pimeä motiivi on paljon vahvempi kuin se positiivinen, tämmöinen, oliko se nyt jungilaista syvyys-pimeyspsykologiaa. Esimerkiksi monella papilla työn motiivi ei ole pelastaa ihmisiä paratiisiin, vaan he nauttivat enemmän siitä, että saa tuomita heitä helvettiin. Tai niin kuin lehdestä luin vähän aika sitten, että nainen kosti miehelleen laihottamalla 30 kiloa. Olisi varmaan ollut positiivisempaa pelastaa se avioliitto laihottamalla silloin, kun se mies oli vielä läsnä. Mutta näin negatiiviset motiivit on vahvoja. Ja samalla lailla nämä pizzanpaistajat, jotka tulee tänne maahan ja käyttäytyy hyvin ja sopeutuu, sen tarkoitus on harhauttaa ei-uskovia hyväksymään islam. Että he eivät näe tätä uhkaa. Ja sitten kun heidät tullaan yleisesti hyväksymään, kun ihmiset ei näe mitään ongelmaa, he alkavat lisääntyä. He soluttautuvat, sitten he lisääntyvät. Ja vuosien saatossa he alkavat saamaan poliittista valtaa. Esimerkiksi kaikkialla, mihin
muslimit muuttaa, niin he aina äänestävät muslimiehdokasta. Ja he koko ajan vaativat heidän omia kulttuurisäännöksiään, koska ne on ainoita, jotka on pyhiä. Kaikki muu on epäpyhää ja epäjumalallista, joten näille ei voi puhua järkeä, koska he ovat uskonnollisia fanaatikkoja. Ja sitten kun joku sanoo, että minä kyllä tunnen näitä muslimeita ja ne ei koskaan tarttuisi aseisiin minua vastaan, se ei ole valintakysymys lopulta. Jos nämä muslimit saa tietyn määrän, niin myös niille, jotka eivät taistele islamin puolesta, niin se on pää pois. Joten esimerkiksi Jugoslaviassa, vaikka ne on kuinka islamisaatiota vastaan, jopa ne satoja vuosia siellä asuneet muslimit, niin eivät he voi valita. Se on taistele tai kuole. Ja mitä tulee tähän kognitiiviseen dissonanssiin, joka on tämä toinen psykologinen tekijä, miksi islamisaatiota Suomessakin niin moni kannattaa, eli jos se ei ole nyt ihan Allahin papittaren kaltainen vauvakiimassa oleva mielipuoli, niin sitten on tämä kognitiivinen dissonanssi ja hyvetuikutus. Kun ajattelee, että valtamedia, joka on käytännössä kaikki vasemmistolaisia, niin he eivät näe yhteyttä islamilla ja terrorilla. Vaikka Ramadanin aikaan oli 160 terrori-iskua 29 maassa, joissa kuoli 1027 ihmistä ja haavoittui 1824. Ja muka tällä ei ole mitään tekemistä Ramadanin tai islamin kanssa. Tietysti se on islamin kanssa. Heille on luvattu, jotka kuolee jihadissa 72 neitsyttä. Itse aina välillä mietin, että jos joutuisi taivaaseen 72 seksuaalisesti turhautuneen naisen kanssa, kutsuisinko sitä paratiisiksi. Ja mitä tulee tähän psykologiseen pointtiin, niin ja kaksinaismoraaliin, eli ollaan niin jo pikkusen tässä niin marksismin ja ollaan niin kulttuurimarksismissa ja psykologiassa. Eli eihän psykologit ja psykiatrit ole poikkeus. Heidän kognitiivinen dissonanssi ja koulutusjärjestelmässä tuotettu ohjelmointi ovat alisteisia sille niin kuin kaikki muukin. Jos ajatellaan, että Muhammed henkilökohtaisesti tappoi noin 650 ihmistä. Hän meni naimisiin Aishan kanssa 6-vuotiaana, raiskasi hänet 9-vuotiaana. Ja jos kaikki muslimit katsoo, että tämä on heidän profeettansa, joka eli täydellisen elämän ja kaikkien tulee jäljitellä hänen oppiaan, niin ei pidä ihmetellä, jos esimerkiksi Suomi Pride-kulkueessa muslimit seksuaalisesti hyväksikäyttää lapsia. Ja kaikkialla maailmassa tämä pedofilia riehuu ja oikeuslaitokset, jotka ovat hyvin vasemmistolaisia, koska täytyy muistaa, että psykiatrit, tuomarit ovat kaikki äärisosialistisesta järjestelmästä tulleita. Joku korkeimman oikeuden tuomari ei välttämättä tehnyt päivääkään töitä elämässään. Hän on mennyt Eskariin, jossa hän on tavannut ensimmäisen kommunistin, joka on alkanut opettaa feministisiä vasemmistolaisia arvoja. Siitä koulujärjestelmästä ensiksi 9 vuotta, sitten lukio. En tiedä, onko se 6 vuoden aivopesulinko oikeiksessa sitten, että valmistuu tuomariksi. En tarkistanut sitä faktaa. Mutta näiden yliopistojen tämä vasemmistolaisideologia ne pitää sitä normaalina, koska siellä ei ole keskustelua enää. Berlin yliopisto Yhdysvalloissa on hyvä esimerkki siitä, että siellä tämä hyvetuikutus on ylittänyt jo faktat. Ja mitä tulee tähän Muhammediin, eli kun nämä muslimit palvoo
tätä Muhammedia, niin jos ajatellaan, että samanlainen käyttäytyminen olisi vaikka Tero Lohjalta. Jos Tero Lohjalta massamurhaisi 650 ihmistä ja noin, ja raiskaisi, menisi naimisiin 6-vuotiaiden tyttöjen kanssa, ja joku tulisi tänne ja sanoisi jossain, että hän ihailee sitä. Hän pitää Tero Lohjalta sankarina. Hänet tuomittaisiin välittömästi tahdonvastaiseen pakkohoitoon. Mutta näin ei tehdä näiden muslimien kanssa. Ja tämmöisiä henkilöitä, jotka ihannoi tällaisia suoraan sanottua keskiaikaisia ideologioita, niin heillä ei ole paljon mahdollisuuksia sopeutua mihinkään. Täytyy muistaa, että islamhan ei ole tuottanut mitään toimivaa valtioa muuta kuin diktatuureja. Eli esimerkiksi Saddamin diktatuuri toimi sen takia, että se piti kovalla kädellä, välillä kaasuttamalla näitä hulluja aisoissa. Sitten tämä Gaddafin Libya. Gaddafin Libyahan oli äärisosialistinen diktatuuri, joka menestyi sen takia, että heillä oli loputon öljyvaranto. Eli se mitä tulee islamisaatioon, niin kaikki muslimit, jotka harjoittaa islamia, ovat täällä vallottamassa. Ja tärkeintä on tunnistaa se, että aina kun he puhuvat, että islam on rauhanuskonto, se ei ole rauhanuskonto. He sanovat näin, koska he uskovat, että sitten kun koko maailmassa on rauha, niin sitten on rauha. Mutta täytyy muistaa, että vaikka Suomi olisi 100% muslimimaa, niin silti täällä käytäisiin sotaa siiojen ja sunnien välillä, joka tuskin koskaan loppuu. Ja tietysti mitään vapauttahan ei ole islamissa, että on se laki, ja jos se ei tottele, niin se on pää pois, että kaikki, jotka ajattelee, että me saadaan islam toimimaan, voidaan sopeuttaa muslimit meidän kulttuuriin, joka olisi ensimmäinen kerta missään kulttuurissa ikinä. Mutta täytyy muistaa, että on sama porukka, joka uskoo, että he saavat kommunismin toimimaan. Eli heillä ei ole ajatusta siitä, että faktat olisi faktoja, vaan he uskovat, että jos he hyvettuikuttavat asiat hyviksi. Ja tämä on myös tämä kognitiivinen dissonanssi tässä, että kun heidän minä-määritelmä on siinä, että he uskovat, että kun he sanovat hyviä asioita, se tekee heistä hyvän ihmisen. Ja jos he kohtaavat tilanteen, että se, mikä tekee heistä heidän mielestään hyvän ihmisen, ei ole totta, niin on vaihtoehto, joko hän ei ole hyvä ihminen, tai tuo toinen on paha ihminen. Tai sitten maailma on väärässä. Mutta näillä suvakeilla niin viimeinen asia, mitä he koskaan tulee tunnustamaan, on se, että he ovat olleet väärässä, koska silloin heidän oma tekniikka määritellä itsensä vääristyy. Tässähän propagandistithan on aina maailman historiassa ollut aina loistavia, eli aina kun saadaan ihminen määrittelemään itsensä ulkoisten ideologioiden kautta, niin he voivat ohjata ihmiskuntaa kuin soittaa viulua. Siinä ei ole mitään ongelmaa. Ihan sama, oletko minkä ideologian kautta itsesi määrittelet. Se on aina väärin. Vain ajatus, että on itse on se ideologia ja totuus on se ainut hyve tavallaan. Eli jos ihminen
hyväksy auktoriteetin totuutena eikä ota totuutta auktoriteettina, niin on varmaan aika vaikeaa elää. Tässä varmaan tällä kertaa. Mä olen Teiskon Paavi. Tilaa mun kanava. Tykkää mun videoista. Ciao.